Employees, for our company, employees are the most important asset. SimCorpo siis aivan huippu, hieno paikka. Siis nyt kuulostaa ehkä ylistykseltä, mutta meillä on täällä tosi hieno ilmapiiri. Tää on avoin. Täällä on niinku erinäköisiä ihmisiä. Me tarvitaan kaikki urapuurtajia tuolla, ketkä on hiljaa nurkissa ja tekee softahommaa, mutta sitten tarvitaan myös niitä räväköitä persoonia, ketkä lähtee ton saitille ja tekee. Ja me voidaan täällä lähestyä, me voidaan käytävillä jutella, palveera, tai meidän ei tarvitse niinku sähköpostivälityksellä tää keskustella. Et voi mennä koska vaan kysymään keneltä mitä vaan. Ja samalla ihan firman johdopuolella voidaan mennä kysymään mitä halutaan. Ja todella hienoa porukkaa. Työpaikkana Insta-automessa on rento, kannustava ja haasteita tarjolla. Meitä löytyy todella mielenkiintoisia projekteja ja me saadaan aina tukea, mikäli me tarvitaan. Koko Insta-konserni panostaa työhyvinvointiin, johtamiseen ja sen merkitykseen työntekijöiden sitouttamisessa. Mä sanoisin, että jokainen tietointensiiviselle firmalle työntekijöiden merkitys on hyvin suuri. Et ei voida niin kuin vaan sanoa, että otetaan joku, vaan täytyy olla hyvinkin joku pohjaosaaminen, ennen kaikkea mielenkiintoa kehittyä. SimCorpilla meillä on paljonkin kehittymismahdollisuuksia ihan täällä Satakunnassakin ja yleisestikin, niin onhan meillä täällä kaikkea jatkokoulutusta ja kaikkea muuta mahdollista täällä Satakunnassa. Meillähän on yrityksessä jatkuva seuranta siitä, millaisia koulutuksia työntekijä tarvitsee, tai me voidaan ihan itse ehdottaa, että millaista me haluttaisiin. Kehittyä voidaan ihan oman mielen mukaan, eli jos me halutaan johtotehtäviin, voidaan sinne päin ilmaista, että haluamme, tai mikäli halutaan laajentaa asiantuntija-alaa sillä tietyllä hetkellä, mitä tehdään, sen on mahdollista myös. Meidän tämän hetken oikeastaan päätuote on osaamisen mallinnus, microcompetencies nimellä. Sen idea on se, että me kartoitetaan millaista osaamista tällä hetkellä business, teollisuus hakee perustuen työpaikkailmoituksiin, ennakointiraporteihin, yritysten tuotekuvauksiin, hyvin laajaan julkisesti saatavissa olevaan dataan. Mä oon päässyt kansainväliseen uraan kiinni tavallaan sillä tavalla, että mä teen kaikki projektit ulkomailla, mitä meillä on. Et en ole vielä Suomessa yhdessäkin projektissa työskennellyt. Et siellä on niinku tullut toimittua tosi paljon asiakasrajapinnoissa ja tehty ne kaikki projektit sinne. On niin kuin mahdollisuus jopa pidemmillekin komennuksille päästä, jos haluaa tälle. Tässä niin kuin on tullut maita ja mantuja seilattua. Meillä on tällä hetkellä siis kaikki kehitystyö tehdään Porissa. Meillä on toimisto Washington DC:ssä. Meillä on asiakkaita Kiina, Intia, USA, Akselilta. Et me ollaan alusta asti lähdetty kansainvälisyyteen. Toki niin kuin meidän bisnestekoälyalalla on sellainen, että Suomen markkinat on aika äkkiä käytykin läpi, mutta meidän ihan strategia on ollut se, että kansainvälinen alusta asti. Insta-konserni on tällä hetkellä mahdollisuus työskennellä ulkomailla. Esimerkiksi Insta-automaation asennuspuolella on tällä hetkellä hyvinkin suuri urakka menossa Ruotsissa. Lisäksi Insta-DevSecin puolelta on isoja avauksia ulkomailla tällä hetkellä, joka tulee luultavasti johtamaan mahdollisuuksiin työskennellä ulkomailla, ja muutenkin tällä hetkellä Installa on ulkomailla töitä, joten mahdollisuudet ovat olemassa ja tulevaisuudessa toivottavasti vielä huomattavasti suuremmat mahdollisuudet. Satakunta on hyvä tulla erityisesti lapsiperheellä. Täällä kaikki on lähellä, asuminen edullisempaa kuin monessa muussa paikassa, palvelut kuitenkin ihan samanlaiset kuin kaikkialla. We have a lot of nice nature. And people are attached to the region. So after living here for the last 3.5 years, I'm very comfortable being here and working here. We work hard and also we enjoy very well here. So I think it's a very nice place. Pori asumispaikkana on rauhallinen ja luonnonläheinen, jossa kaikki palvelut oikeastaan lähellä. Perusporilaisena voin sanoa, että ei oikeastaan parempaa paikkaa, mutta tietysti Satakunta on varmaan
hyvä paikka monesta syystä siitä, että asumiskustannukset on hyvin halvat verrattuna esimerkiksi Uudellemaalle tai muualle. Sellainen palkkataso ja asuinkustannukset, niin ne kohtaa aika hyvin täällä. Ja muutenkin täällähän on hirveän kaunista, mukavia ihmisiä. Paljon oikeasti hirveästi nykyään niin kuin kehittymismahdollisuuksia. Meillä on täällä Porissa yliopistokeskus, täällä on ammattikorkeat, hirveästi kaikkea mahdollisuuksia. Kouluttautuu uudelleen, täydentää koulutusta. Hirveästi nyt tämä automaatio tuo lisää työpaikkoja ja muuta. Täällähän ei ole mitään muuta kuin hyviä puolia.